Se ero oikeasti, että mä saisin McKennasta käytännössä 2 pelaajaa. Mä saisin Hellebuckin ja Kellerin sille. Mä katon, jos täällä olis. Kato. Brad Lambert, 87 overall. Lambert, Hellebuck, Kevin McKenna. Jumalauta, katota. Okei, nyt oli kyseenalainen treidi. Nyt mä tiedän, että tää tulee herättää fiiliksiä. Treidataan seuraava. Joo, viime jaksossa tapahtui ihmeellisiä asioita. Mä oon rehellinen, mä mietin monta päivää, teiks mä oikein päätöksen vai en. Ja mä oon pikkuhiljaa tullut siihen päätökseen, että mä taisin tehdä virheen. Psych! Nyt voitetaan Stanley Cup. Connor Hellebuyck, meillä on NHL paras maalivahti. Kattokaa nyt sitä tuo pöntös. Tosta noin maalivahti. Connor Hellebuyck, 93 overall. IRL Hart-voittaja, se on valmis. Se on valmis voittaa se uransa ensimmäisen Stanley Cupin. Ja me saatiin myös Brad Lambert messissä. Se, mitä mä unohdin ihan täysin tehdä, koska mä olin niin shokissa treidistä viimeksi, oli se, että mä unohdin käyttää sen loppupalkkakaton. Mulla oli 5 miljoonaa palkkakattoa, ja siellä oli esimerkiksi Clayton Keller vapaana agenttina. Jos mä olisin Skinnerin vaan dumpannut Capspacea, niin mä olisin saanut Clayton Kellerin tähän runkoon vielä. Ja se mua harmittaa, jos se olisi siis suostunut. Mutta se mua harmittaa, että se nyt unohtui ihan täysin. Mutta meillä on tällä hetkellä 5 miljoonaa palkkakatossa, ja Skinneristä pitää päästä eroon. Sillä on 5 millin pahvi, me ei tehdä Skinnerillä yhtään mitään, Hellebuck meidän 1 ja Annunen tulee olemaan meidän 2. Ja hyökkäys. Mä ajattelin nyt aloittaa tämmöisellä hyökkäyksellä tämän kauden. Okei? Ja nythän on niin kuin, ennen kuin mä aloitan, niin nythän on niin kuin Stanley Cup tai bust. Meillä on 2 kautta aikaa Helsinki Northern Lights franchise ja ensi kaudella on paljon vapaita agentteja, katsotaan kohta. Nyt on se aika voittaa. Mutta tällä lähdetään kautta. Ykköskenttä Hischer, Marner ja Laine. Ja mä mietin tätä Lainetta, pitäisikö Laineen tilalle hommaa joku parempi. Mutta viime kaudella, 2 kautta sitten ykköskentässä, 62 pistet, plus 31 plus miinus. Ja kattokaa kaveri playoffeissa. Viime kaudella 13 maalia, 19 pistet, 17 peliä. Ja sitä edellisellä 4 maalia 6 peliä playoffeissa. Musta tuntuu, että Laine on playoff-pelaaja. Ja mä luotan siihen tuossa ykköskentässä. Lundell on noussut jo 89, ihan loistavaa. Ja Brad Lambert tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten tämä mies pelaa. Viime kaudella 60 pistet Winnipegissä ja ottanut ihan järkyttäviä harppauksia tässä franchisessa. Tuli siinä McKenna-treidin mukana. Ja Mikael Granlund, joukkueen kapteeni totta kai. 4 oli ihan hullu viime vuonna. Kemmel, Kapanen, Nyman. Kemmel, eliittipotentiaali 23-vuotias. Se ottaa harppauksia ihan kohta. Mä luulen, että kohta pelaa tuolla 3. kentässä. Mutta tähän hyökkäykseen tarvitaan 3. sentteri. Eli nyt tämän jakson eka agenda, niin Farabee pitää vaihtaa 3. sentteri hyökkäyksessä. Ja sitten puolustus on ihan täydellinen. Ainoa ongelma täällä on se, että Siegenthaler pelaa oikeata pakkia, vaikka se on vasen pakki. Mutta ennen kuin mä aloitin striimin, mä kävin keskustelemaan Siegenthalerin kanssa, ja se oli valmis testaa oikea pakin tonttia 2 kuukautta. Joten mä annan sille mahdollisuuden. Mutta jos se ei lähe, niin nämä pelipaikat on tosi tärkeitä tässä pelissä. Mä myyn joko Fehervarin tai Siegenthalerin. Alright, mut Pelek, Pish, Persikka, vieläkin +5, ihan uskomaton pakkipari. Ja kaikki mun pakit on nyt +2. Alright, ja tosiaan, kun kausi lähtee, meillä pitää olla 10 suomalaista kokoonpanossa. Lasketaan nämä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Kemmel, sitten Määttä Jokihar 90, ja sitten tulee ole Annunen, eli meillä on 11. Meillä on vielä ekstra suomalainen. Lisäksi ennen striimiä mä juttelin kaikkien meidän pelaajien kanssa, että saisi maksimikemiat kokoonpanoon. Ja toi oli ne kemiat, mitkä mä sain. Ei saanut parempaa. Hyökkäykseen mä olisin toivonut vähän parempaa, mutta sille ei voi mitään. Eli striimin eka agenda on vaihtaa Farabee parempaan sentteriin. Se me tarvitaan. Chatti voi sanoa, onko teidän mielestä jotain muuta parempaa, että jotain muutakin kehitettävää joukkueeseen. Voitte kertoa mulle. Mutta mä ajattelin aloittaa vaan tämmöisellä pienellä hankinnalla, katsoa miten jengi lähtee suorittaa, ja niin kuin aina, sit kun trade deadline lähestyy, me voidaan mennä all-in. Mä skauttasin nyt valmiiksi. Eetu Luostarinen Coloradosta, 3. kenttäsentteri, olisi aivan täydellinen. Mulla kelpaisi ihan hyvin Luostarinen ja Farabee 1 yhteen. Luostarinen Stanley Cup-kokemusta, lisää suomalaisia jengiä, niitä tarvii aina. Ja mulla on hyvä trade value tällä hetkellä jengissä. Kyllä
Siis joukkue näyttää muutenkin tosi hyvältä. Kemmelilläkin olisi kyllä loistava vaihtoarvo, jos me ottaisiin vaihtaa se. Mutta Colorado vielä haluaa Farabiin. Farabiin luostarinen 1-1 kävisi mulle, mutta jos katsotte itse asiassa vaihtoarvoja tässä alhaalla, tai jos näitte äsken, niin Farabiilla on isompi vaihtoarvo kuin luostarisella, mutta 4. pikillä ne menee aika 1-1. Farabi, luostarinen 4. ja noniin, se hyväksyy. Lahjahevosta oli hampaisin katsovista, joten Colorado myöntyy. Okei, ehkä mä olisin saanut jonkun paremmankin pikin tuolta, mutta toi kelpaa mulle hyvin. Farabille ei ollut mitään roolia mulla 3. Mulla on kuitenkin laidassa siellä 2 ja Niederreiter, ja mä tarvisin just sen center. Alright. Eli muokataan tosta toi. Noniin, luostarinen jengissä. Ja tää nyt oli se iso juttu, mitä mä halusin muuttaa. Katsotaan, muuttiks luostarinen yhtään joukkueiden kemiaa tähän starttiin. Noniin, luostarinen saa +2 Kako ja Niederreiterika 3. Eli tää teki 3. kentästä paljon paremman. Mä en tiedä, mitä se Colorado selittää jostain lahjahevosesta. Mä vannon, että luostarinen on parempi kuin Farabi. Chatti, miltä joukkue näyttää? Uskotteko te Stanley Cupia vai pitääkö jengi vielä parantua? Se on siinä ja siinä. Kyllä tää on paras jengi, millä me on pelattu. Huikea hyökkäys, puolustus on ihan uskomaton nyt noilla pluskemioilla ja Connor Hellebuyck maalissa. Ehkä mä toivoisin sitä yhtä ykköskentän supertähteä tänne. Se vähän niinku puuttuu. Mut muuten kaikki hyvin. Ja joo, Skinneristä pitää vielä luopua. Katsotaan kuka joukkue haluaisi Skinnerin. Mä en ole ihan vakuuttunut nyt, että Skinnerissa saa ihan kauheasti. Se vaihtoarvohan ei ole mitään. Mun olisi pitänyt tehdä tää jo kesällä rehellisesti. Mä voisin ottaa tosta vaikka Edmontonin, että ne haluaa jostain syystä Skinnerin takas 2-3 rundin pikkiä. Hyväksytään toi mielelle. Liian vähän veskareita NHL-kokoonpanossa. No, me otetaan sieltä organisaatiosta ehdottomasti maalivahdit ja mitä Rimpinen? Onhan teillä oikea määrä veskareita. Mitä tuolla selitetään? Mut joo. Noniin, loistava tilanne. Ja nyt mulla olisi vielä palkkakatossa se noin 10 miljoonaa. Mutta mä säästän sen 10 miljoonaa taas kun kausi lähtee. Mä kävin kattoo ennen liveä kanssa noi vapaat agentit. Tai anteeksi, ei vapaat agentit, vaan nää mistä pelaajista NHL-joukkueet haluaa luopua. Mä voin näyttää teille täältä nämä isoimmat, mitä täällä oli. Eli LA Kingsissä eipä ole enää. Näillä oli Kempe vaihdettavissa pelaajissa, mutta ei ole enää. Ja katsotaan, kuka toinen siellä on. Nashvillessä oli paljon hyviä. No Nashvillessä on Stamkos, Forsberg, mutta Forsberg ei ollut mahdollista saada, ja Stamkos on liian vanha. Mutta mä pidän silmällä kauden aikana noita vaihdettavia pelaajia. Mutta nyt on aika. Mä laitoin loukkaantumistakin pois jo ennen kuin mä aloitin striimin, niin kuin aina, niin runkosarjassa loukkaantumista pois ja playoffeissa sitten päälle. Joo, just näin. Mennään kauden alkuun ja katsotaan, miten Connor Hellebuyck, miten tää uusi runko, miten ne suorittaa. Joukkueen kapteenista pysyy samana, Mikael Granlund kapteeni ja Hischer A, Marner A. Coachi haluaa heti jutella, katsotaan mitä coachilla on asiaa. Nyt mulla on coachi. Nyt mulla on tärkeä juttu sulle. Kauden tavoite on vain ja ainoastaan Stanley Cup. Me mentiin Allin Hellebuyckiin. Me vähän riskeerattiin isostikin tulevaisuutta myymällä Kevin McKenna pois, mutta nyt pitää iskeä Connor Hellebuyckin johdolla Stanley Cupiin. Tämä joukkue näyttää paperilla tarpeeksi hyvältä kilpaileman kupista. Tää on loistavaa, että tämä peli on tätä mieltä ja coach on tätä mieltä. Mä oon ihan samaa mieltä. Ihan samaa mieltä coach. Ja mä menin kattoo coachin kokonaisuutta. Coach oli jo A-coach, eli meillä on nyt vihdoinkin se A-coachikin. Me tekee kentät uusiksi. Joo, katsotaan tossa kauden alku. Eihän tällä ole väliä tällä harjoituskaudella. Mä voin sit harjoituskauden jälkeen katsoa. Mennäänkö tässä livessä pudotuspeleihin? Katsotaan. Mä en osaa vielä sanoa. Tää on kyllä loistava nyt. Mulla on oikeasti 10 miljoonaa palkkakattoa nyt. Ollaan hyvässä tilanteessa. Ensimmäinen peli Washington Capitalsia vastaan. Ja nyt. Miten tää jengi suorittaa? Mua vähän jännittää. Mennään kattoo toi eka peli Capsia vastaan. Pakkohan se on. Päivällä eteenpäin. Mä voin näyttää teille vielä. Mä laitoin promootioillan ensimmäiselle Connor Hellebuyckin pelille. Promot. Connor Hellebuyck Bobblehead-ilta.
Washingtonia vastaan. Kaikki, jotka tulee Helsingin paikalle, saa Connor Hellebuyckin bobbleheadin. Isot on paineet Hellebuyckilla. Kauden ensimmäinen matsi Washington Capitalsia vastaan. Ai että, ensimmäinen erä. Ja sieltä 2-1 johto. Kaapo Kakko ja Siegenthaler. Hyvä startti kaudelle. Toinen erä 4-2. 2 maalia mennyt Hellebuyckille, mutta joukkue suorittaa. Se on tärkeintä. Kolmas erä 6-3 voitto. Loistavaa. Se on Stanley Cup veronin jengi. Totta, mä unohdin laittaa kentät kuntoon. Pahoittelut. Niin monta rautaa tulee, että välillä unohtuu. Mutta hei, 6-3 voitto. Nämä kentätkin toimi näköjään ihan hyvin. Coachi tietää, mitä se tekee. Ennen liveä mä myös tein noi kaikki omistajan tavoitteet ja nää. Mä voin näyttää nää nopeasti. Itse asiassa yksi mielenkiintoinen juttu. Omistaja haluaa meidän voittavan Stanley Cupin tänä vuonna. Eli omistajakin odottaa sitä Stanley Cupia. Musta tuntuu, että 2 viime onnistuneen kauden jälkeen jengi nyt on niinku odotukset kaikkien aikojen tapissa. Muokataan ketjua. Katsotaan, mitkä kentät sinne nyt meni sitten. Oli nämä kentät itse asiassa just niitä, mitä haluttiin. Täällä on Lundell, Laine ykkösessä, Niederreiter, Luostaren. Joo, eihän täällä. Täällä on kaikki kentät oikein. No Jokiharju itse asiassa pelaa kakkosparissa jostain syystä. Eli vaihtaisi tää nyt vielä tähän näin. Noin. Kyllä jos me toisella kaudella pystyttiin voittaa se 57 peliä, mä odotan, että tää joukkue pystyy jopa vielä parempaan. Mä asetan nyt kovan riman tälle joukkueelle. 60 voittoa. Mennään suoraan tänne marraskuun loppuun ja katsotaan, tuleeko niitä voittoja. Isot on katseet. Oli yksi NHL-historian riskeimmistä vaihdoista vaihtaa Gavin McKenna pois. Ja Connor Hellebuyck ja Brad Lambert tilalle. Mutta kausi on alkanut 3 voitolla. Eli loistavaa. Tää on just semmoista leveliä, mitä mä odotinkin tältä joukkueelta. Ensimmäinen häviö Minnesotalle, mutta sekin oli rankkareilla, ei mitään hätää. 1-0 voitto Hellebuyckin. Ensimmäinen nollapeli Helsingissä, upea nähdä. 5-2 ja 1 startti ollut. Ihan hyvä startti Winnipeg vasta. Sieltä iso voitto Gavin McKenna uudesta joukkueesta. Ja mitä tulee tarjoamaan Nashville Predators? Herra jestas. Nashville tarjoaa mulle Steven Stamkosia suoraan lapaa. 88 overall, tehnyt 12 pistettä tällä kaudella 10 peliin. Me ollaan nyt win now modessa. Eli vaikka Stamkos on vanha, niin mua ehdottomasti kiinnostaa. Ja jos mä haluan siihen ykköskenttään parannusta, niin Stamkos olisi hyvä. Mutta tämän vuoden ykkös- ja kakkosrundin pikit pitäisi antaa, niin en lähde tähän. Mutta mielenkiintoinen. Ja yksi juttu, minkä mä tein nyt tässä vaiheessa jo selväksi. Mullahan on näitä draft-pikkejä nyt ihan törkeästi. Mutta sehän on aika bullshittia, että jos me vedetään vielä 2 vuotta, eikö niin? Että mä vaihtaisin näitä sen vuoden jälkeisiä draft-pikkejä. Niin mä en tee sitä ollenkaan. Mä en koske näihin. Mä annan tulevalle GM:lle jonkunlaisen pohjan tähän hommaan. Ja sit se antaa meille lisää haastetta. Eli tämän vuoden drafti on viimeinen drafti, minkä 28 on viimeinen drafti, minkä vuoden varauskierroksia mä voin vaihtaa. Mutta meillä on näitä miljoona, niin kuin näette. Meillä on meidän ykkösvaraus, meillä on joku 4, 3, 2. Eli nämä pitää käyttää nyt jotenkin fiksusti. Ja trade deadlineilla jotain parannuksia me tullaan kyllä 100% tekemään, mutta mitä? Se riippuu siitä, miten tämä jengi suorittaa. Ketkä suorittaa ja ketkä ei. Kyllä mä odotan äijät, että jos mä haluan tehdä vaihdon, niin se on joku parempi kuin Steven Stamkos. Siegenthaler, mä aiheutin sille sitä oikeata pakkia, katsotaan. Olen onnistunut opettelemaan pelaamisen oikeana pakkina. Koen olevani valmis ottamaan tämän uuden haasteen vastaan. Tää on ehkä ensimmäinen kerta ikinä franchisessa, kun mulla on joku pelaaja suostunut ja onnistuneesti vaihtanut pelipaikkaa. Patrick Laine taisi olla toinen. Aivan loistava. Noniin, nyt meidän oikea pakkiongelmakin on korjattu. Mutta mitä täällä tapahtuu? 9 voittoa, 7 häviöä. Nyt ei ole semmoista suorittamista, mitä mä odotin tältä jengiltä. Mutta silti ollaan playoff-paikalla, ei hätää, ja heti kun mä rupesin vähän valittaa, niin videoottelu voittoputki, mutta Torontolle hävitä. Torontolle ei saisi hävitä. Tämähän on totaalinen farssi. Nyt ollaan marraskuun lopussa. 14-8 ja 1 startti. Mä en tiedä, mä oon vähän pettynyt tähän starttiin, mutta ei se nyt niinku huonoa, mutta olisin odottanut ehdottomasti parempaa. Ykköskenttä on ihan sairas. Siis Hischer, Laine, Marner-kenttä toimii. Eli jos joku haluaa vaikka Patrick Laineen tilalle jotain parempaa, niin kattokaa nyt. Yli piste per peli ja edelleen viime vuoden playoffissa 13 maalia 17 peliä. Mä en unohda tätä. Se pelaa paremmin kuin toi 85 overall. Brad Lambert, 18 pistettä plus 11, 23 peli. Loistava startti. Miksi me ei voiteta enempää?
Kolmoskenttäkin kakko, Niederreiter noin puoli pistettä. Luostarin on -2, mutta 9 pistettä. Jokiharju +17. Ketkä ottaa miinusta? Siegenthaler ja Fehervari pakkipari. -5 ja -3. Nyt en kyllä ymmärrä, miksi tää pakkipari ei muka toimi kimpas. +2 kemiä ja kaikki. Siegenthaler just oppinut uuden pelipaikan. Ehkä se on alkuun ollut vähän vaikeampaa sitten. Ja sitten Connor Hellebuyck. 92 torjuntaprosenttia, 274 päästöjen maalin keskiarvo. Meillä on eliitti veskari siellä pöntössä. Come on Hellebuyck. Loistavat tilastot. Mä näen, että siellä fanit haluaa nähdä, miten McKenna on suorittanut. Mennään katsomaan Winnipegkiä. McKennaa. Vähän jännittää kyllä. Hei, tulkaa sanoa, että oli virhe. Tulkaa vaan. Tulkaa, mä näin tän ennalta. Tästä jätkästä ei oo yhtään mihinkään. 5 pistet 23 peliin ja -14. Niin. Mä sain tästä äijästä Connor Hellebuyckin, Brad Lambertin, joka pelaa 4 kertaa parempaa kautta. Eikö niin? Saakeli. Joku 70% faneista. Mä sain niin paljon vihameeliä, tomaatteja heitettiin ikkunoihin, kaikkea. Jengi sanoi, että Eki ulos, mutta tällä hetkellä aivan ylivoimainen. Aivan ylivoimaisesti mä voitan tämän treidin. Mennään katsomaan vähän vapaita agentteja tai vaihdettavia pelaajia. Mä koko kauden tuun kautta, onks täällä jotain ykköskentä härkää? Semmoista ykköskentä, siis isoa härkää saatavilla. Jos saatais Mitch Marnerin rinnalle semmonen tutkapari, niin ei vitsi. Siis Taylor Hall olisi mielenkiintoinen. Mut mä en ehkä kaikkia mun munia halua tähän Taylor Hallin käyttää. Mulla on assetteja kyllä, mutta Hall on tehnyt 95 pistettä ja 50 maalia viime kaudella. Chatti. Hall, joo vai ei? Mä en kyllä usko, että mä haluan lähteä tohon. Tässä ei ole mikään kiire. Jengi voittaa ja trade deadlineilla on aina parempia pelaajia saatavilla. Steven Stamkos. En usko, että lähtee. Mutta toi on mielenkiintoinen toi Haali. Muuten näyttää aika samalta. Monturki oli hyvä, mutta me ei tarvita pakkia. Bobrovski, meidän viime kauden veskari, on pudonnut jo 82. Niin se nuorille lähtee. Ei, ei. Joo. Suuri osa vaikuttaa sanovan ei. Mut joo, turha sitä ykköstäkään nyt on silleen väkisin muuttaa, koska Laine on siellä. Ja meillä on tällä hetkellä todella hyvät roolit tässä joukkueessa. Mikään ei kuse rooleilta. Tää haisee Stanley Cup-joukkueelta. Mutta musta tuntuu, on meillä ensi kaudellakin chanssi, mutta tää on se paras chanssi. Ensi kaudella on paljon vapaita agentteja. Mä voin seuraavan simulaation stoppauksessa näyttää ne. Mut Granlund oli vapaa-agentti. Siellä oli puolet rosterista vapaita agentteja. Eli meidän todennäköisesti joutuu jotain uhrauksia sitten tulee tekemään. Nyt on 4 ottelu häviö. 5 ottelu häviöputki. No sieltä 6-0 voittaisi. Mä aion säikä. Mitä ihme? Ei tommosia häviöputkia tuu Stanley Cup voittaville jengeille. 16, 13 ja 1. Ei mulla edes playoff-paikalla tällä. Hei. Noi. Mitä täällä joulukuussa tapahtuu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 häviöä ja 2 voittoa. Mitä? Tämähän on totaalinen farssi. Okei, meidän divisioonassa me ollaan 5. Me ollaan 3 pistettä playoff-paikat perässä. Siis ois kiva simuloida eteenpäin, mutta jos suorittaminen on tämmöstä, pitääks mun hakea se ykkösäijä tänne kentälle? Pitääks mun hakea se ykkösäijä? Mä menen kattoon nyt, miltä se plus-miinus näyttää? Onko se 3. pari vieläkin yhtä pihalla, miltä se vaikutti tossa vähän aikaa sitten? Ykköskenttä ainakaan samalla. Joo, Fehervari, Siegenthaler. Tässä on joukkueen ongelma. -8, -9, ei saa mitään aikaa. Noi ei toimi kimpassa. Mikä siinä on? Jompikumpi pitää varmaan vaihtaa pois. Nyt tehdään riskimuovi. Siis Fehervari, haluuko joku Fehervarin? Tää ei selkeästi nyt toimi. Ehkä se Siegenthaleri tykkäs pelaa siellä vasemmalla eniten. Philip Donald, LA Kings, todella mielenkiintoinen. Siellä oli Stamkoskin tarjolla. Kyllä on Dubois. Kovia hyökkäjiä, mutta missä on pakit? Ei yhtään pakkia. Uskomatonta. Helle ulos. Hei, maltti nyt chat. Se stämmeri. En mä kyllä sitoudu siihen Stamkosiin vielä. En mä sitoudu.
Kausi on vielä nuori. Kyllä se tästä lähtee, mutta nyt yksi muutos. Pelek Peach on pakko pysyä yhdessä, koska toi -+5 on ihan sairas. Miten me ennen kauden alkuun? Meillä oli niinku, oliks meillä Fehervari 3. paris ja Jokiharju 2. paris? En mä tiedä, lähdetään kokeilemaan. Koska jotain pitää nyt tapahtua. Meidän jengissä ei paperilla nyt on niinku mitään vikoja, niin tää nyt on jostain jengin kemioista jostain kiinni. Mennään nyt tää kuusi loppuun. Ja sit on Winnipeg-peli vastas. Mennään Winnipeg-peliin hitaasti. Kävin McKenna vastas. Montour oli, totta. Montour oli saatavilla. Nyt oli chatilt hyvä. Mon oli aivan täysi, kyllä. Nyt tän takia meillä on apulais-GM. Brandon Montour oli saatavilla. Siellä on vaihdettavia pelaajia. Ja Montour oli mun luottosoturi. Vaikka sille ei tullut Stanley Cupia, niin Montreal Canadiensin franchise-modessa. Montour oli aivan loistava. Missä jengissä nyt pelasi? Jossain näissä bottom-jengeissä pelasi. Seatlessa pelasi joo. Ei oo vaihtu pois. Mutta silloin no move clause, se ei halua tulla tänne. Tässä näkyisi suoraan, että vaihda kohteeseen, jos se haluaisi tulla tänne. Ei halua Montour tulla Helsinkiin. Surullista, mutta totta. Montour olisi kyllä loistava raitin kuti. Mutta täällä olisi Pulokkikin. Täällä olisi Pulokkikin saatavilla. Ja Pulokkiin pystyy vaihtamaan. Siis mä hain jo Pelekin Islandersista. Otaks mä vanhan pakkiparin takas yhteen? Jos täällä onnistuisi tämmönen Pulokki Fehervari vaihto, niin mä hyväksyisin tän ihan mielellään. Mulle ei ihan nyt vaihtoarvo kyllä riitä, mutta katsotaan mitä Islanders sanoo. Joo, ei suostu vaihtamaan. Niillä on sama sopparikin vielä, 6,5 milliä per kausi. Pulokilla on pikkasen vähemmän itse asiassa vielä, ei 2 vuotta jäljellä. Katsotaan toi Pulokin ikä vielä. 33-vuotias. Ja me halutaan voittaa nyt, niin täydellinen win now trade olisi. Eli 3. kierros Fehervari Pulokista. Mulla on näitä 3 ihan sikana. Vieläkin hylätty. Mä voin kyllä Pulokista antaa 2, mutta 1 mä en vaihda. 1 käytetään johonkin isoon hevoseen. 2 runde pikki. Noin. Just näin. Tämmönen täsmähaku nyt. Fehervari Pulokki. Eli me saatiin pakistoon nyt parannus. Täsmäparannus. Parhaat kentät. Katsotaan miten coach halusi tehdä kentät. Ja Pulokki ei tule ihan uuteen ympäristöön, koska nimittäin Pelek, Pulok on pelannut ennenkin kimpassa. Ne sais +5 parin, mutta Peach Pelek saa +5 ja Siegenthaler Pulok saa +3. Kattokaa tätä pakistoa. Tää on paras pakisto, mikä mulla on ikinä ollut missään franchise-modessa. Ehkä se ongelma nyt tulee siinä, että ei oo kukaan... Peach on ainoa, joka on tehnyt yli 10 pistettä tällä kaudella. Nämä pelaajat, no Siegenthaler on kanssa, mutta mulla ei oo semmosia hyökkääviä pakkeja. Se on nyt se probleema. Mutta meillä on ihan loistava, NHL on paras puolustava puolustus ja pitäisi olla NHL paras maalivahti maalissa. Niin, onhan se nyt oltava. Ja laitetaan hyökkäys saman kondikseen, missä ne oli. Ei vielä lähdetä muuttaa sitä, ei ylireagoida. Jes, Kemmelkin noussut 82. Nyt katsotaan, miten toi Pulok-trade vaikuttaa tähän joukkueeseen. Eli meillä on tosiaan Winnipeg-peli vastas tuolla 6. tammikuuta. Mennään kohta vuoteen 2028 jo. Eka peli Devilsiin vastaan heti 3-2 voitto. Nyt voittoputki tähän. Montreal ja 3-2 voitto. Anaheim. Jatkuuko voittoputki? No sieltä tuli häviö. Ja Detroit. 2 voittoa, 2 häviöä. Columbukselta taas voitto. Pitäisi saada semmonen voittoputki. Winnipeg Jets vastassa. Miten Winnipeg on pärjännyt? 19-7-3. Ihan samalla lailla kuin mekin. Kyllä tulee olemaan mielenkiintoinen seuraa tätä Winnipeg vastaan me. Siellä on se Gavin McKenna. Ensimmäinen peli. Vois kutsua, että kasvattaja seuraa vastaan. Connor Hellebuyck maalissa vanhaa joukkuetta vastaan. Mielenkiintoisia storyline. Ensimmäinen erä. Ja 3-0. Otetaan luulot pois. Niederreiter 2 maalia, Lundell 1. Loistava. Toinen erä. 4-0. Pelaako Connor Hellebuyck 0 peli? No 1 meni sinne, mutta hyvä peli Hellebuckilta silti paluuottelus. 34 laukausta, 1 sisään. 5-1 voitto. Just näin. Loistava. Laine ulos. Maltti. Laine on näyttänyt mulle, että se on playoff-pelaaja, mutta kyllä mä pidän silmällä sitä, että siihen 1. Mä tiedän, että se on paperilla se paikka, missä tää jengi voi
parantua. Se Patrick Laineen paikka ykköskentässä. Mennään helmikuuhun asti. Sitten rupeaa trade deadline lähenee. Eli me mennään tänne Rangers-peliin asti. Ja katsotaan sitten, missä on tilanne. Ja ketkä... Detroit Red Wings tarjoaa tempoteräväistä. Mikä on tempo? 85 overall. Okei, ei ole kuitenkaan sen korkeampi. Pelas meillä silloin ensimmäisellä kaudella. Vai oliko toinen kausi? En mä edes muista enää, mutta ei pelannut edes niin hyvin. Ei riitä. Ei riitä, Teuvo. 9 miljoonan sopimus vielä. Mä en lähde tohon. Nyt se voittoputki. Loistavaa. Sieltä tuli 3 ottelun voittoputki. Nyt tulee kyllä mielenkiintoisia tradeja. Columbus Blue Jackets tarjoaa mulle Sean Monahania ja Tarasenkoa. Kuulostaa paperilla ainakin hyvältä. 84 overall kakkoskenttä hyökkääjä, 85 overall kolmoskenttä hyökkääjä. Molemmat tehnyt vajaa 30 pistettä. Monahan 23 ja Tarasenko 31 pistettä tällä kaudella. Ykkös- ja kolmoskierroksen varaukseen. Mutta meillä on kolmoskenttä kunnossa. Tää ei periaatteessa auta mun jengiä millään tavalla. Joo, mä voisin lyödä näitä neloskenttää, mutta sit jengin kemiat menee vituiksi ja mä en vaihda sitä vielä. Mulla on vieläkin kiikarissa ehkä se yksi superstara, mihin mä haluan myös tähtää tai säästää mun ykköskierroksen varausta. Joka tulee siis olemaan viimeinen, koska mä en vaiha niitä trade-pikkejä, kun mä oon pois enää. Nyt on iso videottelu voittoputki. Heti kun mä sanon noin, niin tulee häviö. Mut voittoa vaan lisää nyt tähän paikkaan. Ketkä haluu tähän playoff-junaan nyt mukaan? Come on. Ja meidän pitää olla varovainen, että me päästään playoffeihin, koska mikään ei nyt ole varmaa. Me ei nyt yllättävän paljon me silti oikeasti hävitään pelejä. Florida vastassa voittoa ja Rangersit 8-1 turpaa. 27, 21 ja 2. Mulla oli se 60 voiton tavoite, niin mehän ollaan jo nyt varmistettu, että me ei olla niinku siinä vauhissa. Eli meidän divisioonassa me ollaan kyllä playoff-paikalla, mutta hädin tuskin. New York Rangers on tasapisteessä. Katsotaan koko itäinen konferenssi. Me ollaan 7. Siellä on Rangers oikeasti siis me ollaan pisteen sisällä playoffeissa. Mulla ei ole yhtään hyvä fiilis tästä nyt. Kyllä se iso hankinta on tultava. Mitäs se ykköskenttä? Ykköskenttä on hidastanut. Ei ees yli piste per peli. Ja Patrick Laine hyytynyt ihan täysin. Kyllä nyt on aika tullut. Patrick Laine on aika lähteä. Mä oon tyytyväinen Lambertin kakkosesta. Tekee ihan hyviä tehoja. Mites mua kiinnostaa nyt nämä miinuspelaajat, ketkä täällä. Luostarinenkin vaan 16 pistettä 50 peli. Ei riitä noi tehot kyllä. Ei riitä mitenkään. Patrick Laine kyllä johtaa joukkueet plus-miinuksessa, mutta... Toisaalta, viime vuonna se... Muistatteko te playoffeissa? Niederreiter, Granlund, Laine-kenttä. Kaikki yli pistet per peli oli ihan uskomaton. Pitäisikö mun palauttaa se kenttä yhteen? Se voisi olla, ja sitten mä katselen, että treitä jotain muuta. Mutta katsotaan. Kukaan ei ole oikein kovasti miinuksellakaan. Nyt ei pakitkaan enää. Neloskenttä voisi ehkä olla parempi, mutta... Ei tää nyt neloskentästä kyllä ole kiinni. Mitäs se Hellebakki? Onko se... No pelaa ihan perushyvin. Annun ei jostain saa mitään kiinni, kun menee maalille. Mutta kyllä Hellebakki voisi vähän paremmalla tasolla vielä pelata. Alright. Ja sitten kyllä koko kauden mä kaan kattoo Gavin McKennaa tuolla Winnipegissä. Että mikä siellä on niinku tahti. Ja mitä vauhtia se kehittyy. Mitä paskemmin se pelaa, sitä huonommin se kehittyy. Kyllä me tiedetään, että se absoluuttinen potentiaali niin on huipussa. 30 pistettä on se vähän parantanut, mutta -9. Noussut jo 87. On parantanut Mäkkänä, on parantanut. Mä en naura enää samalla lailla kuin tuossa aiemmin, mutta. Vielä jää nähtäväksi, kuka voittaa tätä trade. Sitten. Siellä on vaihdettavia pelaajia. Onks tänne tullut isoja mörköjä? Oikeasti ykköskentän hyökkääjä. Sitä me tarvitaan. Ykköskentän hyökkääjä. Ukko-Pekka Luukkonenkin olisi veskari. Vaihdetaanko Hellebäck Luukkosen? No joo, vitsi. Katsotaas. Taylor Hall on 89 overall. Mä en tiedä, haluuks mä, että se mun iso hankinta on Taylor Hall. Kun mulla on fiilis, että se voisi olla jotain parempaakin, mutta Halli menee vaan ylöspäin tossa kokonaisuudessa. Se on kyllä todella hyvä merkki. Ja nyt Adrian Kempe on Kingsissä vapaana. Okei. Chatti. Kempe, Hall.
Vai odotetaanko vielä? Siellä olisi pari hyvää kyllä. Pari hyvää. Fiala oli myös, mutta Kempe on parempi. Toi on liian vanha toi Stamkos. Joo. Mä laitan äänestyksen teille. Luo kysely. Kumpi? Tai kuka? Haal. Onks Haal tai Kempe nyt se... Onks Haal tai Kempe nyt se... Kuka saa tän joukkueen sinne seuraavalle levelille? Noniin. Siellä on chatissa kysely. Joo, ei oo muita. Tom Wilsonkin on, mutta se ei oo ykköskentän semmonen pisteentekijä, jota me tarvitaan. Kyllä Kempe ja Haal on mielenkiintoisia. Katsotaan nyt. Meillä ei välttämättä tunnit parempia, mutta me voidaan vedää myös viimeisellä vaihtopäivällä. En mä usko, että nämä äijät niinku lähtee mihinkään. Haal 95 pistettä viime kaudella, tällä kaudella 36. Vähän vajaa piste per peli, mutta ei se kyllä tämän Hischer ja Marnerin kanssa totta kai tekisi ihan eri tulosta. Katsotaan Kempe. Vähän ehkä huonommat tehot. 62 pistet viime kaudella, tällä kaudella 34, mutta tosi paljon plus-miinuksessa miinusta, eli pelaa tosi huonossa Kings-joukkueessa vielä. 45% sanoit Kemppe. Venaa isompaa. Joo, kyllä mä haluan katsoa sen trade deadlinein läpi. Että miltä se... Mikä siellä tulee olemaan meininki. Tää tulee niinku... ratkaisemaan tämän koko franchise-moden, tää seuraava trade deadline. Tuleeko meille se Stanley Cup vai ei? Pelek Pulok sai... Hetkinen. Pelek Pulok, vanha Islanders-pakkipari, saisi kakkosparissa +5. Kokeillaan vähän Islanders-kemiaa. Mikä ettei? Ei oikein peli toiminut toivotulla tavalla, niin lähdetään kokeilemaan. Sitten Anton Lundell on noussut jo 90. Annetaan Lundellille chanssi ykköskentässä. Ja Laine. Laine ei jostain syystä saa pluskemia kakkosessa, mutta ei nyt anneta se häiritä. Mennään kattoo, mitä, jos toi Lundell olisi ykkösessä, olisiko jopa parempi? Okei, sit mennään viimeiselle vaihtopäivälle. Katsotaan pieniä muutoksia. Laitettiin vanha Islanders-pakkipari yhteen sekä laitettiin Lundell ykköskenttä. Muuttuuko jengin suoritustaso? Heti turpaa Torontolta. Käsittämätöntä. Nyt pitäisi oikeasti tulla niitä voittoja. En mä ykköstä ja kakkosta roista kyllä anna. Ne menee jonkin ihan muualle. Edmonton, 6-1 voitto. Loistava. Se oli hyvä voitto. Nyt voittoputki äijät. Ja Buffalolle häviö. Miksi tää jengi taas häviö? Nyt mä rupean huoli. Jos tulee seuraavasta pelistä häviö, mulla on pakko reagoida heti. Ei, mun on pakko reagoida heti. 3 ottelua häviöputki. Me ei varmasti olla playoff-paikalla enää. Katsotaan tuolta oikealta. Joo, me ollaan 6. metrossa. Ei voi olla totta. Tää ei voi olla totta. Nyt on pakko reagoida heti. Mulla ei ole varaa odottaa trade deadlinelle. Ei vaan ole. Tää pitää olla tän seurahistorian paras joukkue. Mistä nyt kiikastaa? Mistä kiikastaa? Joo, kyllä nyt... Kyllä nyt annetaan Kempelle chanssi. Come on. Yksi vuosi jäljellä. 1 vuosi jäljellä diiliä, me ei tarvii miettiä sitä sopimustakaan. Ja Patrick Laine, mä luulen, että Patrick Laine aika on tullut. Pelaa kyllä, pelannut ihan ok kauden, mutta me tarvitaan nyt joku tontti top 6. Ja toi Laine on nyt ainoa, ketä mä oon valmis vaihtamaan. Tai sit toisaalta, onko Lambertkaan ollut tarvittavalla tasolla, mutta se on 24-vuotias. Kyllä me tarvitaan se sentteri. Kyllä nyt Patrick Laineen aika on tullut. Ei voi mitään. Siis mä oon ollut ihan tyytyväinen kyllä Laineeseen tässä franchise-moden aikana, mutta näin se on. Joskus pitää tehdä isoja päätöksiä, ja tää nyt on yksi niistä. Laine, 2-3. Andrea... Mikä se etunimi on? Onko se Andreas? Andrei. Mikä se on? Adrian Kempe, just näin. 2-3. Patrick Laine, Kempe, ehdota vaihtoa. Vaihto hylätty. Mulla jäisi se ykkönenkin vielä. Laitan Mikke keskelle ja Lambert pois. Mä voisin kyllä tehdä senkin. Onks Lambertti voittava pelaaja? 38 pistet 55 peliin.
Niin, se on totta. Granlund on pelannut laidassa. Ehkä Granlundilla, katsotaan Granlundi. Granlund on luotto, sehän nyt ei ikinä lähde mihinkään, mutta katsotaan joukkojen kapteeni. Mutta onks niin, -7. Ei lähde Granlundin laidas. Lambertilla mä saisin ton kempen helpommin. Mä laitan Lambertin ineen, sit mä otan 1/3 tästä pois. Mitä? Los Angeles alittaisi palkkakaton vähittäissumman. Miten toi olisi mahdollista? Anteeksi. Eli täällä olisi muitakin. Philip Donald perhana. Ne on kolmoskenttäsentteri. Tää olisi parempi versio Luostarisesta. Mä voisin tehdä kovaa muuvia. Ottaa kans Donaldin sisään. 44 pistettä tällä kaudella. Onpa mielenkiintoista. Mut joo, ne tarvii enemmän palkkaa, ehkä toi ei. Onks meillä jotain palkkakingiä? Ei oo suomalaisia tarpeeksi, niin sekin vielä joo. Onks meillä jotain palkkakingiä? Meidän puolustuskaan ei kyllä toimi. Miksi meidän puolustus ei toimi? Onks Kingsis kiekollista puolustajaa saatavilla? Oisko siellä kiekollinen pakki saatavilla? Niko Mikkola. Clarkki. Anderseni. No joo, katsotaan jos noi pidättää vähän tätä kemppää. Mä tiedän, että nämä jengit vihaa pidättää palkkaa, vaikka sillä ei periaatteessa mitään väliä, mutta joo. Jos Kings pidättää millin, niin sitten tää menisi läpi. Lambert 3, Kempeä, vaihtoarvo aika tasa. Itse asiassa vähän enemmän mä annan, mutta ne ottaa millin palkkaa takas, se on ihan ok, Kempe. Niin kuin, siis tää peli vihaa, jos ne... Tää pelin GM vihaa, jos ne joutuu pidättää palkkoja. Vaikka sillä ei ole mitään väliä, te ootte palkkakaton allekin, jos te ootte voittanut joku 10 peliä tällä kaudella. Ei ole mitään väliä. Itse asiassa tässä on saman verran voittoa kuin meillä, mutta ei puhuta siitä. Miten se olisi mahdollista? No niin, ottakaa täältä siis joku. Mulla on varmaan joku soppariäijä täällä. Siitä vaikka toi... No Järventiellä olisi milli. AHL-äijä. Eihän Järventie tuu ikin pääse. Täällä on Jämseni Boostista, jotka menee ennen sitä. Nyt Los Angelesilla olisi liiga kenttäpelaaja. Selvä. Otetaan täältä joku ihan paskin mahdollinen. Ei mikä tässä palkkakatossa nyt on? Oho. Kyllä mä laitan tän läpi nyt. Vaikka väkisin. Olisiko meillä jotain muita? Niederreiter on pudonnut 83. Sillä olisi kyllä iso palkka. Ottakas chatti nyt. Jos mä lähtisin nyt vähän kokkaa enemminkin tässä. Olisiko mahdollista? Philip Donald. Sillä on kyllä ihan jäätävä pahvi. En mä voi lähteä tohon. Sori, nyt vähän kestää, mutta kyllä mä jonkun verran palkkaa nyt laitan tähän Ines-CV:iin. Eli kun ei meillä ole kellään iso pahvi. Tuon Lambertilla on niin pieni sopimus. Joo, ehkä mä lähden sen alkuperäinen Patrick Laine, 3. Sit mä annan sen toisen 3, mitä ne halus. Ja sitten vaikka joku 4 tohon päälle. Onhan tää nyt on mentävä jo niin paljon assetteja. Ei vieläkään. Siis ei vieläkään. Onneksi mulla on näitä paljon. Onks 7 tähän päälle? 7. Hylätty. Mites 6? Nää ei todellakaan halua Patrick Lainetta. Ei jumala. Niederreiter pari 3. Joo, mut sit Laine joutuu pelaa 3. kentässä. Mut haittaako se? Nyt mä annan kyllä niin paljon näitä pikkejä, että mä kyllä tähän lähden. Mä voin kokeilla. Niederreiterilla on huonompi vaihtoarvo kuin Laineella. Ei se mene. Ei se voi mennä läpi. Mä voin kokeilla Niederreiter ja... ykköstä mä en anna. Tai no... Haittaako se nyt oikeesti? 1 ja Niederreiter Kemppeen. Toi on kyllä oikeesti... Jos mä käytän tähän sen mun 1. En mä nyt varmaan parempaa keksi kuin tää Kemppe. Ei siellä ole parempaa saatavilla. Mun pitää muuten antaa koko pankki tossa noin. Eli... Mä heitän vielä jonkun 7 tänne, jos tulisi takaisin. Ei, no okei. Niederreiter 1 Kemppeen. Se menee läpi. Jes. Paljon jouduttiin nyt Kingsin kanssa. Oli vaikea jengi Kingsi.
sinne meni mun viimeinen ykkösrundin pikki tähän franchise-modeen, mitä mä saan käyttää. Sovitaan näin. Sovitaan näin. Eli Adrian Kempe. Toivottavasti tää herättää meidän ykköskentän. Ja kattokaa nyt, Kempen kanssa on +5. Herran, mä en edes tiennyt tätä, mutta tämähän on niinku paras mahdollinen. Nyt toivotaan, että tää muutos tekee tulosta. Mikael Granlund. Niin, nyt on joko semmonen tilanne, että Patrick Laine joutuu pelaa 3. tai Granlund joutuu pelaa 3. Jompikumpi. Tää Lambert-Granlund-kenttä, tää duo ei oo toiminut kimpassa. Jos mä kysyisin Mikeltä, että onnistuisiko se 3. kentän rooli siltä. Mut toisaalta sit Lundell Lambert, tääkään kenttä ei saa pluskemia. Joo, mä laitan Laineen nyt eka 3. Katsotaan miten lähtee. Ja ykköskenttä on +5. Loistavaa. Nyt ei jostain sit pakkiparit saa kaikki plussaa. Tehdään muutoksia. Okei, Peace Pelek, Siegenthaler, Pulok. Mennään takas tohon. Ihan jäätävät pluskemiat. Nyt vielä Patrick Laineelle. Viimeinen tsekkaus Laine. Come on, Pate, hei. Nyt. Haluatko sä voittaa sen Stanley Cupin? Tää on se merkki. Sopivuus järjestelmään. Ei juu. Pate, hei. Ei mä painoin muuten väärään pelipaikka. Ei kun ei. Ei kun sori, mä laitoin just se oikein. Joo, ei voi mitään. No, katsotaan miten Pate pärjää tuolla 3. kentässä. Mutta trade deadlineilla, jos jengi ei suorita, niin Laine ulos on sitten se viimeinen movi, mitä mä tuun tekemään. Mutta mä kyllä tykkään tosta ideasta, että meillä on tommonen sniperi Pate tuolla 3. Laine oli kuitenkin viime vuonna playoff-pelaaja. Mä luotan, se voi olla nytkin. Ja muistakaa, joukkue täynnä Patrick Laineita meni kuitenkin siinä mun videossa pudotuspeleen 3. kierrokselle. Mulla on tietty luotto Laineeseen. Noniin, ensimmäinen peli uudella jengillä 5-1 turpaa, Filli. Nyt on, ei voi olla, me ei oikeasti päästä pudotuspeleihin tätä menoa. Sieltä on Nasem Kadri tulossa. Mä nyt katon jokaisen treidin läpi tällä hetkellä. Nasem Kadri. Ei, se on 82 overall. Ei, se on pudonnut aivan täysin. Mitä te yritätte kusettaa mua, Kälkäri? Seattle. Häviö. Miten tää on mahdollista? Pitäisi olla paras jengi ikinä. Vancouver. Ei nyt oikeesti. Oikeesti. Nyt on jotain tapahduttavaa. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Miten tää... Niinku mitä? Mitä? Lundell -10. En mä niinku käsitä. Onko se Hellebak susta kiinni nyt? Mä oon ihan Hellebak. Koko kauden on vaan huono. Mitä pidemmälle mennään kevääseen, niin Hellebak vaan huonontaa peli. Ei voi olla mahdollista. Me ollaan 7. metrossa. Mitä idässä? Kuinka kauan me ollaan playoff-paikalta? 69 pistettä Ottavalla. Missä me ollaan vittu 8 pistettä perässä? 7, mutta... Nyt riitti tälle GM:lle. Nyt riitti tälle GM:lle. Alright. Siis meidän puolustus pitäisi olla ihan uskomaton ja homma ei toimi. Alright. Niin mä en niinku käsitä. Mä nyt katon puolustajia ensimmäisenä. Mitä täällä tapahtuu, hei? Ihan oikeesti. Peace Pelek oli viime kaudella hyvin. Joku näissä uusista. Siegenthaler. Siitä asti kun sä tulit tähän joukkueeseen, sä oot ollut ongelma. No niin, Boston Bruins. Onks teillä jotain pakkia antaa takaisin? Perkele. Ei oo ketään. Seuraava. Nyt mennään niinku... Se on varmaan helpompi katsoa täältä. Joku pakki tuon Siegenthalerin tilalle. Äijä on ihan vitsi. Äijä on ihan täys vitsi. Tuolla olisi Viigari. Siellä on parempiakin, mitä me saadaan tosta takaisin. Ei voi olla totta. Chatti, mistä tää on kiinni? Nyt mä oon niinku... Mä oon shokissa. Tuleeks McKenna trade? Potkaiseeko se perseelle nyt tällä hetkellä? Karma iskee takaisin. Kemppekin jengissä eikä sekaan auta. Mikään ei auta. Se Sanheim oli siellä fillissä. Se voisi olla ehkä se paras. Joo. Mennään kattoo jos me saatais Sanheimi tohon Siegenthaleriin. Come on. Tää nyt on viimeinen oljenkousi yrittää jotain tällä joukkueella. Siegenthaler, Sanheim 1-1. Meneekö läpi? Hylätty. Tää olisi aika sama trade. Katsotaan, jos me saatais joku isompi kauppa tähän. Onks Philillä ketään muuta?
Ei voi olla totta. Kokonaisuuden mukaan. Onko täällä jotain... Couturier, legenda, ei. Jeff Skinner. Mun neloskenttäkin on ollut aika huono. Pitäisikö Jeff Skinner ottaa... Mä otan Jeff Skinnerin mukaan tässä treidissä. Jos sais sitä nelostakin vähän eloa. Sitten. Patrick Laine ulos. Siegenthaler ulos. Laine, Siegenthaler, Skinner ja Sanheimi. Alright? Alright? Simppeli. That's it. Mulla on vielä vähän... Mä annan liikaa tässä vaihtoarvosta, niin otetaan vaikka vitonen tuolta takaisin. Mulla on A-coachi, mä en oo antamassa coachille monoa. Voisin vielä ottaa tota 7 tohon vielä. Vaihto hyväksytty, loistava. Noniin. Nyt tehdään niitä muutoksia. Se on joskus yksikin pieni muutos, niin saa joukkojen suorittamaan. Oikeesti. Just näin. Ja nyt mun omat kentät ei ole toiminut. Mä mietin, että pitäisikö tehdä coachin parhaat kentät ja mennään sillä, mitä coachi sanoo. Nyt mä luotan coachin suhun. Mitä sä haluut? Sä haluut laittaa Skinnerin 3. Sitten laitetaan Skinner 3. Ja Sanheim Pigeon +4. Jos tää joukko ei voita, niin mä räjähdän. Ja Connor Hellebuyck maalissa. Nyt on aika. Is it time? Is it time? Lasketaan, onko meillä oikea määrä suomalaisia. Lundell, Lambert, Granlund 3. Luostarinen 4. Kakko 5. Täältä tulee yhteensä 8. Ja pakistas Määttä Jokiharju. Meillä on vieläkin yksi ekstra. Ihan selkeästi. Selkeästi on. Meillä on se kakkosveska siellä, Annunenkin. Lambert, Granlund. Skinner, Luostarinen 2. Nyt on aika. Nyt on aika. Big boys need to be big boys. Nyt on aika. Sitten mennään puhua coachille. Come on, coach. Missä sä oot? Missä sä, coachi, oot? Mulla on asiaa sulle. Nyt isot herrat kentälle. Pelisuunnitelma nyt. Nyt pitää niinku... jakaminen. Nyt ne ykköskentät. Haluuks sä monoa? Minun työtäni on päättää, miten meidän pelutettava ketjun. Yksi esimerkki, sieltä tulee joku kolmas coach, en tiedä kuka perkeleen piipertää, se on, tulee tietokoneen perässä. Vanhan legendan saatana vittu tulee tänne näin. Panostus parhaisiin. Sitten puolustus. Panostus parhaisiin. Parhaat menee nyt kentälle. Ja tästä asiasta ei keskustella. Meillä on A-coachi, ei se voi olla siitä kiinni. Nyt. Trade deadlineille. Me tarvitaan jokainen piste. 2 peliä ennen trade deadlinea. Jos me ei voiteta näitä 2 peliä, niin kaikki lähtee. Boston. Yes! Come on, äijät! Nyt! Nyt tää... Patrick Laine oli ongelma, Siegenthaler oli ongelma. Nyt tää hiffataan. Ketä täällä on? Viimeinen vaihtopäivä. Nyt olisi vielä viimeinen chanssi tehdä muutoksia. Tom Wilson olisi, Dobson olisi. Lisää näitä Islanders-pelaajia. Siinä voisi olla kyllä kiekollinen pakki. Ei saakeli. Kiinnostaa. Haal. Ne Filli haluaa heti Siegenthalerista eroa. Ihan siis, mä en keksi mitään muutoksia tällä joukkueelle kuin ehkä Dobson. Ehkä Dobson voisi olla parannus, mutta meidän pakit on tällä hetkellä ihan sairaal pluskemioilla. Mutta se ongelma meidän pakistossa on se, että meillä ei ole kiekollisia pakkeja. Dobson on kuitenkin tehnyt 70 pistettä NHL ennen. Katsotaan meidän noi puolustajat. Mitä täällä tapahtuu? Kun Peace, Pelek, Pulok, kaikki on aika niinku puolustavia. Kato nyt, Peace, Persikka. Mä en osaa sanoa edes sun nimeä. Nyt on aika lähteä. Ja chatti on kuullut oikeasti 2 kautta, kun mä en osaa sanoa ton nimeä. Niin siis ei mitään asiaa nyt kentälle oikeasti. Varausvuorot. Saatte vaikka joku 3 päälle. Saatte 2 kolmosta vaikka. Mulla on näitä 3 ihan sikana. Mulla on antaa näitä. Sinne niin. Noin, vaihto hyväksytty. Just näin. Se on siinä. Nyt mennään kannuun jätkät. Nyt ollaan laitettu haisemaan. Katsotaan vaikuttiko se mun kemioihin. Mut musta tuntuu, että sillä ei ole mitään väliä. Mulla on ollut +5 ykköspakkipari kemia koko kauden ja ne ei silti saa mitään aikaa. Ihan käsittämätöntä. Miten mun neloskenttä on -1 yhtäkkiä? Nyt se Skinner se 3. Sitten... Oho! Pluskemia lähti.
Ei hele... Onks Dobson Katsotaan. Okei, näin päin se menee. Bullock, Pelek, Sanheim, Dobbs, yes. Näillä mennään. Ja sit mennään. Peli kerralla, päivä kerralla. Me ollaan pudotuspeleistä. Otetaan nyt recappi tähän. Tää vikat 20 peliä kaudessa tulee olemaan ihan uskomaton prosessi. Ja nyt pitää taistella. Nyt pitää taistella enemmän kuin mikä NHL-jengi on ikinä taistellut. 72 pistettä New York Rangers on viimeisellä idän pudotuspelipaikalla. Meillä on 65 pistettä. Me ollaan 7 pistettä perässä. Me tarvitaan joka ikinen voitto. Dobson miinus 20. Se on pelannut paskojen pelaajien kanssa. Päivällä eteenpäin. Vegas vastassa. Noin, ja voittoa tulee. Kings vastas seuraavaksi. Jatketaan näitä tätä voittoputkea. Mä menen nyt hitaasti. Kings vastas. Kings. Ja 4 ottelun voittoputki. Nyt mä herättänyt tää jengi elo. Nyt se on tapahtunut. Minnesota. Tarvitaan lisää. 39 voittoa. On kova jengi. Ei nyt ei kiinnosta lippua. Nyt peliä. Minnosta seuraava. Minnesota. Tuleeko voitto? Tuleeko 5 voitto peräkkäin? Ja 6-2 häviö. Montreal Canadiens. Marco Rossi, uusi seura. Marco Rossi vaihtui silloin tähän joukkueeseen Gavin McKenna. Ensimmäinen erä. Joka voitto on tärkeä. 0-0. Toinen erä. Hei, missä ne suorittajat on? Ylivoimaa. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Mä en tiedä. Mä oon sanaton. Mä olen sanaton. Spencer, pelaaks ne parhaat siellä? Mitä sinulla on mielessä? En minä tiedä, mitä mulla on mielessä. Valmennustyyli. Nyt ei mikään toimi. Hei, mua ei kiinnosta yhtään, mitä sä oot mieltä. Nyt tasapaino. Nyt pitää homman toimii nyt. Connor Hellebuyck. Lundell on 90 overall. Mitä se Lambert tekee laidassa? Koutsi, mitä sä duunaat? Okei, nyt. Miten Kakko on pelannut? -2. Kemmel, nyt tähän muutoksi. Kapanen. Luostarinen. Tää Lambert. -6. Ei saa mitään aikaa. Nyt menee Mikka Granlund keskelle. Se on -14 ollut tällä kaudella. Mä oon shokissa. En mä tiedä. Granlund menee vaikka 3 ja Luostarinen 2. Tai anteeksi, Lambert 3. Luostarinen menee Lundellin kanssa. Vanha Florida duo. Nyman Kemmel tohon 3. Tää nyt on ainoa, mitä mä keksin tähän hätään. Laitetaan Joo, laitetaan Dobson ykköspari. Mitä välimmillään kemi on? Nyt laitetaan ihan... Me voidaan tehdä ihan mitä vaan tällä hetkellä. Jos ei järkevät jutut toimi, niin sitten tehdään tyhmiä juttuja. Katsotaan vaikuttaako se. 3 peliä. Anaheim, Detroit, Columbus. Meidän pitäisi oikeasti voittaa jokainen. Anaheim. Come on, äijät. Voitto. Detroit. Rankkari häviö. Columbus. Voitto. Pieni toivo elää vielä. Ja Winnipeg Jets vastas. Chatti. Päästäänkö me pudotuspeleihin vai ei? Mulla on täällä vieläkin joku vanha äänestys käynnissä. Päästäänkö me pudotuspeleihin vai ei? Me ollaan se 6-7 pistet perässä vieläkin. Ja Winnipeg Jets. Gavin McKenna ei pudota meitä pudotuspeleistä. Mä en nyt vaiha mitään slidereita. Ensimmäinen erä. Joo. Come on, chatti. Come on. Ja sieltä iso Lundell ja Hischer toinen. Ei voi olla totta, Hellebuyck. Luukut kiinni. 3. erä Villardi. Ei jumalauta. Me joettiin 2 Kaapo 2. Nyt please tää peli pitää voittaa. Winnipeg ylivoimalla. Hellebuyck kestää. Joka piste on tärkeää. No ja Pionk. 2 minuuttia kellossa. Mennään kattoo pelin loppu. Tää on ihan käsittämätöntä. Mä oon omasta mielestäni rakentanut joku parhaan jengi ikinä. On ukkoa vaihtunut kuin lennosta ja ei... Huonompaan suuntaan vaan koko aika. Joettiin 2-0 tätä peliä. Oliks se virhe? Mä en nyt jaksa mitään lähetyskuvan kulmia. Nyt mennään klassisella.
Ihan sama. Morrisi. Connor. Hei mitä? Mäkke, älä. Mäkkennä kun tekis tästä maalin, niin sehän tästä puuttuski. Sanheim. Hischer. Kamo Hischer. Millä muuvilla? Marner. Luukulle nyt sitä Ei juma! Tää on ihan sama Marner kuin IRL. Se on jotain ihme neppiä, kun pitäisi saada kiekko maalilleen. Connor. Sanheim. Sanheim. Hischerille. Hischer. Millä muuvilla? Kukko-Pekka Luukkonen. Pitäis helle vaikka ottaa mallia tosta. Dobson. Sanheim. Marner. Marner. Mitä sä Marner duunat? Hischer! Ripari sisään, kamoo. Noniin, veska pois. Luostarinen. Luostarinen, kamoo! Iso. Todella iso. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Eetu Luostarinen. Pelannut huonon kauden, mutta nyt oli isoa paikkaa maali. Come on. Ja peli on tasan. Me tarvitaan ne 2 pistettä. Meidän on pakko ottaa ne 2 pistettä. Tää ei oo mikään niinku kysymys. Tää on pakko ottaa. Mä oikeesti luulen, jos täällä jengillä päästään playoffeihin, pudotuspeleihin, niin kaikki on mahdollista. Sinne vaan pitää päästä. Sanheim. Jokiharju. Kuka nousee esiin? Granlund. Luostariselle. Ampuu ja maila poikki. Eikö se oli Winnipegin pelaajalta? Hainen. Pionk. Nyt kiinni sinne Pionkkiin. Pionkkiin kiinni. Pionk. Kiinni. Kiinni! Morisi. Eteen! Hyvä Hellebak. Ei saa mennä noin. Jokiharju. Luostariselle. Asetukset. Nyt mennään lähetyskuvakulmasta katsomaan. Aivan sairasta settiä. 3 vastaan 3. Meillä on Hischer, Marner, Dobson. Meillä on just näitä, ketä me halutaan sinne. Vastustajalla on Connor, Scheifele. Hieno Dobson. Come on. Pois vaan alueelta. Pois alueelta Dobson. Dobson. Hischer. Hischer, mitä sä duunaat? Jota rystylätty. Morisi. Ei, hieno Dobson. Vitsi, Dobson on ihan isäntä. Hischer. Dobson. Dobson hyökkäys alueelle. Dobson! Dobson, Marner! Mikä kuvio! Herra jestas! Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Dobson, Marner, give and go. Ja Helsinki Northern Lights on hengissä. Mut ei voi mennä 4 maalia enää omiin. Ei tuu helpolla. Ei tuu helpolla. Mikä on meidän tilalle? Me ollaan tehtyjä maalien keskiarvossa 22. NRissä. Meillä ei tehdyt maalit toimi, mutta meidän... Ei meidän päästetytkään ole hyvät. Katsotaan, meidän ylivoimaprosentti on 14. Okei, meidän YV on ihan kauhea. Mitä ihmettä? Käydään tekemään vähän muutoksia. Luostarinen 2 oli muuten klutsi. Luostarinen iso tasoitus heti, kun Lambert laittiin 3. Sitten laitetaan nämä pakit nyt takaisin. Jos mä saan ton +5, niin se tuntuu tyhmältä olla laittamat sitä. Siis mun ykköskenttä hyökkäyksessäkin. Siis ykkös YVkin saa +5. Miksi Jeff Skinner on kyllä väärä mies YVllä? Kukas täältä laukois? En mä tiedä. Jani Nyman teki isoja maaleja viime kauden. Jani Nyman tonne noin. Noniin. Kamo. Sitten. Calgary seuraavaksi. Ei voida hävitä Calgarylle. Calgary 29 voittoa tällä kaudella. Ja jatkoaika häviö. 6 maalia omiin! Calgary vastas. Ei, sori, Carolina. 48 voiton Carolina. 8-3 turpaa. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Jos teillä pätkii lähetys, niin laatuu huonommalle lives. Niin ei pätki enää. Se johtuu teidän netistä. Voi voi. Voi voi. Lundell Dobson on -26. Mut se on kyllä suuri osa sieltä Islandersista. Annunen. Meidän veskarit ei saa oikeasti mitään kiinni.
Meidän veskarit ei saa mitään kiinni. Kumpikaan ei saa mitään kiinni. Vauvakin itkeä, kun näkee tätä suoritustasoa. Niinpä. Pelaaminen kaukalossa. Mitä helvettiä siellä tapahtuu, Hellebak? Nyt pitäisi Hellebak muuttaa sitä pelityyliä. Olen päässyt näin pitkälle pelityylini ansiosta. Mitä sä oot voittanut? Mitä sä oot voittanut? Häh? Pari Vesnaa ihan sama kuin ei saa tärkeissä peleissä mitään kiinni. Mitä sillä on väliä? Mitä sillä on merkitystä? Anteeksi, rupee keittää. Perkele. Joo, laitetaan tää pulokkisen kolmoseen vaikka. Dops oli joku -20. Dobson menee itse asiassa kolmas pari. Nyt. Oikeesti. Okei, viimeinen tsekkaus sarjataulukko. Monta pistettä me tarvitaan. Käpsi. Me ollaan kyllä lähempänä. Me ollaan lähempänä, mutta kuinka lähellä me ollaan? Rangers 84 pistettä. Meillä on 77. Ei me olla lähempänä. Mutta meillä on 2 peliä vähemmän kuin Rangersilla. Jos me voitetaan ne molemmat, me ollaan 4 pisteen päässä. 3 pisteen päässä. Tässä on kaikki saumat. Kautta on jäljellä 10 peliä. Okei? Me tarvitaan näistä 8 voittoa, niin me ollaan pudotuspeleissä. Noin. Näin mä sanoisin. 8/10. Nyt mennään peli kerrallaan. San Jose Sharks voittanut 31 peliä tällä kaudella. Ensimmäinen erä. 0-0. Toinen erä. Meillä on 23 laukausta, 0 maalia. 3. erä. Tämähän on totaalinen farssi. 1-0! Utah Hockey Club, 18 voittoa, 56 häviötä tällä kaudella. Ne on voittanut 1 pelin viimeiseen 9 peliin. Mä vannon, jos me hävitään tää matsi, niin hommat on siinä. Mä etin jonkun uuden jengi. Kiitos. Siis jos me oltais Utahille hävitty, niin sit olis niinku... Sit olis ollut. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Simuloidaan seuraava ottelu. Tampa Bay Lightning vastas. 8 ottelua jäljellä. Me tarvitaan näistä 7 voittoa. Näin mä sen about lasken nyt. Come on. Kaikki on vielä mahdollista. 46 voiton Tampa Bay Lightning. Ensimmäinen erä. 2-0. Loistavaa. Toinen erä. 3-0 ja 3. erä. Tätä ei voi sulaa. Ja sieltä ne tuli vielä 2 maalin päähän. Mutta 3-2 voitto. Oikeesti. Toivo elää. Toivo elää. Nyt back-to-back peli. Kakkoskoutsi varmaan on laittamassa Annusta maaliin, mutta tää ei nyt käy päinsä. Joo, ei. Annunen ei ole todellakaan menossa pönttöön. Nyt pelaa kyllä Hellebak niin maksimimäärän pelejä kuin mahdollista. Annusella on joku 87 torjuntaprosentti tällä kaudella. Automaattinen maalivahtin vaihto, ei. Come on, vielä on saumat. Vielä on äijät saumat. Pitää taistella. Tän jengin pitää taistella. Uskotteko te, chatti? Uskotteko te? Puolustus. Dobson viilettää 3. pakkiparissa. Ei tuu tulosta. Oli Hellebak. Hellebak pointta. Ja voittoja tarvitaan. Käytännössä joka peli on voitettava. St. Louis Blues, 23 voittoa tällä kaudella. Meidän pudotuspelihalveet ei kaadu tämmöisiin häviöihin. 3-0 ensimmäiseen erään. Ja jengi on ruvennut suorittaa. Just näin. 5-1. Loistavaa. Come on. Me tullaan vielä. Vaiheiden jälkeen. Dallas vastasi seuraavana. 49 voiton Dallas Stars. Nyt tulee kovia vastustajia. Mun on pakko tsekkaa tähän väliin, että mikä tuolla on tilanne sarjataulukossa. Ihan uskomatonta. Itäinen konferenssi. Montreal, viimeinen playoff-paikka. 88 pistettä. Meillä on 83. Ja 2 peliä vähemmän.
ja 2 peliä vähemmän. 6 peliä jäljellä tätä kautta. Jos me voitetaan molemmat seuraavat pelit, me ollaan pisteen päässä. Me ollaan pisteen päässä. Joo, ja Metrossa top 3 on varma playoff-paikka. Eli siinä on toinen. Siitäkin me oltais pisteen päässä. Kaikki on auki. Kaikki on auki. Katsotaan pelaajatilastoja kauden jälkeen. Nyt kiinnostaa vain ja ainoastaan tulos. Come on. Dallas Stars. 41 liigan parhaita joukkueita on ollut tällä kaudella. Ensimmäinen erä. Ei voi Hellebak mennä 3 maaliin ensimmäiseen erään. Mikko Rantanen, Roope Hintz. Noin 4-0. Tää peli on hävitty. Hei! Okei, Marner Kapanen. Vielä olisi chance. Come on! Nyt! Comeback 4-0. Come on! Ja Kemmel YV:llä. Toimiihan se YV:kin. Come on äijät. Nyt YV! Pakko tehdä. Pakko. Ei laita. 10 minuuttia. Nyt äijät oikeesti. 7. Kuka nousee esiin? Viimeinen minuutti. Pakko mennä katsomaan. Ihan otettava se voitto. Me ollaan tultu 4-0. Kyllä tällä jengillä on sitä suomalaista taistelutahtoa. Niin kuin on ollut kaikilla kausilla. Noni, come on boys. Ykköskenttä. Hischer, Kempe ja Marner. Sanheim Jokiharju pakistossa. Jokiharju ottanut kauden aikana vähän isompaa roolia. Lundeli, pikku toe drag release. Ottinger torjuu. Onks toi De Boer vai onks toi joku muu coach? En tiedä, onks saanut tässäkin modes mono. Hischer, tärkeä aloitus. Ansei Kopitarki on Dallasin joukkueessa. On kyllä käsittämätön nippu. Hischer, tärkeä aloitus. Tää on sun. Hyvä Hischer. Viiva, täyspaine päälle. Pulokki. Mitä sä Pulokki teet? Rantanen kiinni, hei. Ei voi Mikko päästä. Hieno Pelek. Nättiä. Nää muuvit on nähty. Pelek. Kiekko liikkeelle nyt. Tätä mä meinaan, että meillä kiekollisia pakkeja. Sitten tulee tämmösiä käsittämättömiä menetyksiä. Marner, et menetä siinä. Lundmark. Roope Hintz. Hieno Hellebak. Varo vaan, et noin mene sisään. Kakkoskenttä. Luostarinen. Granlund. Iso aloitusvoitto Luostariselta. Sanheim. Nostaa hyökkäystä. Lundell. Lundell hyökkäysalueelle. Luostarinen. Lundelille. Herran jestas, mikä kuvio Granlundin laita. Tää on loistava tää Luostarinen Granlund. Lundell-kenttä. Tää oli hyvä muuvi laittaa yhteen. Robertson. Ei voi päästää vedolle. Heiskanen. Ei mene ikinä Hellebakille noin. Ei vaan voi mennä. Ykköskenttä takas. Joo, just näin. Jos teillä pätkii video, niin itseltä videon laajattuu huonommaksi. Juuri näin. Noniin. Marner. Kempelle. Hyökkäysalueelle ja Mitch Marner, mikä sniperi! Ja ottaa vieras yleisön haltuun. Aika nöyrä jätkä. Siis pystyy tekemään näin tärkeän maalin 30 sekkaa ennen kauden ennen loppumista ja sit nostaa vaan tosta noin. Aivan loistavaa. Hullu passi sieltä Kempeltä ja Marner painaa aivan älyttömän one-timeri. Come on boys. Sairasta. Pele. Marner. Hischer. Harli. Kopitar. Ei, nyt pitää ajat kestää tää. Me ollaan 4-0 oltu tätä ottelua häviöllä. Mikä taistelu ollut? Lindell. Nyt vaan trappi kiinni sinne. Johnston. Ei voi päästä. Harli. Kiinni Harliin. Seguin. Ei voi päästä enää. Keskusta tiivis. Hieno. Ja syö se kiekko Pelek sinne. Se on hieno. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! 4-0 oltiin häviöllä. Ja ei haittaa. Helsinki Northern Lights taistelee. Toi oli momentumin kannalta just semmonen voitto, mitä me tarvittiin. Tota me tarvitaan. Ja seuraavaksi on New Jersey Devils vastassa. 32 voittoa tällä kaudella, 44 häviötä. Tää on pakkovoitto. Niin kuin kaikki pelit. Kaikki pelit on pakkovoittoja. Tää on ollut ihan uskomaton jakso. Tää on ollut ihan uskomaton kausi. Ollut niin ennalta arvaamaton. Mutta
Päättyykö se iloisesti vai surullisesti? New Jersey Devils, ensimmäinen erä. 1-1. Tiukka on Olli Määttä kaikista henkilöistä. Toinen erä. 2-2. Tiukka on, mikä ei tule helpolla. Miten Devilsillä on niin paljon enemmän vetoja kuin meillä? Kamo, kuka nousee esiin? Olisi tärkeä voitto. Me oltais pisteen päässä pudotuspelipaikasta, kun me voitettaisiin tää peli. Pisteen päässä. 7 minuuttia. 5, 4, 3, 2. Viimeis. 2 minuuttia kellossa. Noin. Ja tää oli paha. Tää oli paha häviö. Kautta on 4 peliä jäljellä. Mä oon aika varma, että me tarvitaan kaikista viimeisestä 4 pelistä voitto. Viimeinen 4 peliä, kaikista tarvitaan voitto. Erittäin todennäköisesti. Katsotaan tuolta oikealta. Capitals. Blue Jackets on viimeisellä playoff-paikalla. Niin. Niillä on 5 pistettä enemmän ja 2 peliä enemmän. Jokaisesta pelistä tarvitaan voitto. En tiedä, riittääkö sekään. Okei. Pari viime peliä mä oon ollut huolissani tosta, kuinka paljon kuteja tulee omaan päähän. Mun mielestä molemmat Devils ja Dallas sai yli 40 kutia. Ei pitäisi olla millään tavalla mahdollista. Joten puolustukseen jälleen muutoksia. Kyllä mä nyt menen oikeastaan Dobsonin kanssa hautaan. Tää oli mun iso hankinta. Ei se nyt voi jäädä tonne penkille katsoa ratkaisuhetkeltä. Eihän se nyt vaan voi. Ja Spencer. Mä tuun uudestaan sanoa sulle, että oikeesti ykkösäijät pelaa. Ykkösäijät pelaa. Jääajan jakaminen. Nyt hyökkääjät. Pyöritä 3 ketjua. Joo, yli 3 kenttä pelaa, just näin. Ja jääajan jakaminen. Sitten panosta parhaisiin. Ja puolustus. Laitetaan sama juttu. Ylintä 4. Suomalaiset ei joudu kentälle nyt. Noniin. Ja sitten do or die. Jokainen voitto tarvitaan. Yhtään pistemenetystä ei salli enää. Ensimmäisenä vastassa New York Islanders, jolta me ollaan varastettu koko puolustus. Niillä on 3 voittoa viimeiseen 10 peliin, 28 voittoa tällä kaudella. Ei kaadu tähän. Nyt mennään kyllä hitaasti. Pitää mennä joka peli hitaasti. Mä en osaa sanoa edes äijän nimeä ja kaveri tekee heti maali. Pelek. Come on Pelek. Iso maali. Vanhaa seuraavasta. Konttinen. Sori, luin ruutuun. Miten tiimi heikentyi noin radikaalisti? No pitäis olla paperilla parempi. Me ollaan taas 3-1 häviöllä. Miten sinne omiin menee? Onko se siis Hellebakista kiinni? Taas pitäis tehdä se comeback. Islandersilla on 25 laukausta, meillä on 15. Hyvä. Come on, Skinner. Nyt taistelkaa äijät, taistelkaa. Ei Lecker. Miten menee näin paljon maaleja omiin? 23 voiton New York Islanders. Jos me ei näitä äijää voiteta, niin ei me ansaitakaan pudotuspelipaikkaa. Tää taitaa olla siinä. En usko, että meillä on tän häviön jälkeen enää mahdollisuuksia playoffeihin. Ehkä jos me voitetaan noin 3, mut ei. Näin se on, näin se on. Hävitään 2 kauden tärkeintä peliä peräkkäin ja en tiedä onko chanssi playoffeihin, en tiedä. Pieni voi olla jos me voitetaan ja Florida Panthers on seuraavana. Miten jos me hävitään Islandersille, miten me voitetaan Florida? Miten se edes voi olla mahdollista? Eihän se varmaan voikka. Nyt mennään ihan coachin parhaalla kentillä ja mennään sillä. Ei, tää nyt jotain pitää yrittää. Coachin parhaat kentät, noniin. Come on. Tää nyt on ihan viimeistään se viimeinen chance. Jos me voitetaan kaikki 3 peliä, niin voi olla mahis. Mut mikään muu ei ole niinku mahdollista. Ei, se on siinä kyllä. Se on siinä. Meidän kausi on siinä. Ensimmäinen erä. 3-0. Me mentiin all in tällä kaudella. All in. Mä oon tehnyt kaikkeni. Mä oon tehnyt radikaaleja muutoksia. Omistaja sanoi ennen kauden alkua, että Stanley Cup. Coach sanoi, että Stanley Cup. Fanit sanoi, että Stanley Cup. Kaikki sanoi, että Stanley Cup. Ja tähän se päättyy.
Joo. Voitte ruveta sanoa mulle, mitä tehdään ensi kaudella. En mä edes lähde hypättää tätä. Ei me ihan niinku me tehtäis noin. Markko heti. Kyllä tän tietää jo. Tää oli käsittämättömin kausi, mitä mä oon nähnyt NHL-historiassa. Tällä rosterilla tämmönen alisuoritus. Joo, mennään kausin loppuun, emme olla playoffissa. Voi voi, voi voi. Oli vielä omissa käsissä playoff-paikka kauden lopussa. Siis nää nyt ihan kettuilaksia kävi vielä voittaa nämä 2 viimeistä peliä. Sit kun sillä ei ollut enää mitään merkitystä. Aina olla runkosarjan päättynyt. Just näin. Vielä on viimeinen kausi jäljellä. Mitä muutoksia me tehdään? Nyt on ison viikon mietintä taas. En mä tiedä. Käydään läpi nämä pisteet. Marner Hischier pelasi ihan ok. Kempe, en mä tiedä siitä asti, kun se tuli tänne, kuinka hyvin se sit oikeasti pelasi. Täältä varmaan näkee jonkun erottelun. 27 peliä, 27 pistet. Piste per peli, mutta olisin ottanut jotain parempaa. Lundell ihan täysin katastrofi. -10. 58 pistet. Lambert täys katastrofi. Granlund täys katastrofi. Dobson täys katastrofi. Kemmel -20. Neloskenttäkin aivan jätettä. Nyman -16. Ehkä 4 olisi pitänyt olla parempi. Sekin oli yksi juttu, mihin me ei koskettu koko vuonna. Maalivahdit. Connor Hellebuyck. 72 ottelua. Ja niin keskinkertaisen paskat tilastot kuin voi olla. Näin se vaan nyt on. Näin se vaan nyt on. Mitä siellä Winnipegissä? Onkohan Winnipeg päässyt pudotuspeleihin? Me naurettiin Winnipegille kauden alussa. Mikä on Winnipegissä tilanne? Kaikki kenttäpelaajat. McKenna 50. No McKenna ei pelannut hyvin, mutta jengi näköjään muuten pärjäs. 88 overallia, mutta McKenna ei suorita. No kyllä nyt harmittaa jälkikäteen, jos kun Hellebuyck ei saanut mitään kiinni, mutta eipä toi McKenna nyt kauheasti paremmalta näytä. Joo, katsotaan vielä kuka voittaa Stanley Cupin ja katsotaan palkinnot ja jätetään homma siihen. Ei voi olla totta. Meillä on 1 kaus aikaa voittaa Stanley Cup tällä joukkueella. 1 kausi. 5. ja viimeinen kausi alkaa. Meillä on periaatteessa paperilla ihan ok tilanne, mutta niin oli tällekin kaudelle. Jotain on tapahduttava. Mitkä ne muutokset on? Kertokaa kommenteissa. Jotain muutakin kuin Eki ulos. Mitä veikkaatte? Kuka voittaa Stanley Cupin? Mä luulen, että se on Florida taas, niin kuin aina. Noin. Siis toi Florida on aivan käsittämätön jengi. Aivan käsittämätön. On se sitten IRL:ssä tai pelissä tai kaikkialla, niin sama laulu. Sama laulu joka kerta. Kauden palkinnot. Stanley Cup voittaja Florida Panthers 2 vuotta peräkkäin tässä franchiseissa. Tämän franchisein voittajat on ollut Dallas, Tampa Bay ja Florida viimeistä 2 kertaa. Kuka on lännestä päässyt pudotuspeleihin tai tonne finaaleihin? Colorado. No siinä on toinen älytön jengi. Connor Bedard, Art Ross, McDavid, Hartti, Makar Norris. Oli muuten eka kaus, kun Barkov ei voittanut Harttia. Ei tullut 4. putkea. No niin, mutta se kävi voittaa sen Conn Smithin sitten. Vesna Wallstead. Joo. Mä jätän tähän. Hei. Kiitos kun katoitte. Hyvää viikon jatkoa kaikille. Joka keskiviikko kello 3. Franchise Live. Kertokaa mitä mun pitää tehdä. Tämähän on totaalinen farssi. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin.